Down. Nyt on varsinkin kyseessä katakombi. Vitsi, että muuten lähti nopeasti käyntiin tää peli. Varmaan mikä peli lähti noin nopea käyntiin. Kun painaa Steamista playtä, niin peli heti aukeaa se pelin menu siihen naamalle. Olihan wow. Joo, tosi kova. Niin mitä me pitäkää tehdä? Että joku torvi. Vaan the Horn of Quintus. Niin hetken, tässä oli muuten joku holsteri. Nappula. Vissiin. Clear weapon. Pilkkuva. Ah, se on toi. Lakipykälä nappula. Saat joku zombi vai? Niin mikä se on? Käyvät se siis se slide on vai? Joka tää menossa näkyy. Näitä epäkuolleita ei vissi pysty lopullisesti edes tappaa tässä. Se on tossa altissa, jota sit pitäis... Mitäs vittua? Tossa toisesta altista tapahtuu. No tiedätkö mitä he tekee? Joo. Mikä vittu slide on? Slide on. Bowli, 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 walk it, bowli, bowli, bowli. Keep on sliding.
Niin just. Vähän kyllä häiritsee tää kävelyn nopeus. Tää voisi olla hitusen nopeampi mun mielestä. Tää uni tuolla. Hyvät asettavia. En ole kyllä missään peli varmaan kuullut noin realistit nukkumisääntö. Niin tekee. Ei vittu, tää oli tää mestä. Mennään se nyt toiseen suuntaan. Ai vittu, siinä oli kuin annos. No sehän meni hyvin. No, ei tosta kuin täältä. Oho. Painetaan kyykkyyn menemisnäppäin, niin se rupeaa niin menemään alaspäin. Sitten jos painaa uudelleen, niin se vähän niin kuin päästään irti. Irti noista tikapuista. Tää on vähän tämmönen kyllä, joo. Tietynlainen. Ja vittu dinosaurus täällä on. Tähän menee ihan Tomb Raideriksi. Tomb Raider. Keep on Tomb Raiding. Nyt tää on joku hirveä sokkelo luvas. Where am I? Käydäänpä täällä joku. Siellä on joku ovi. Pitääköhän tää tappaa? Eikö se onkin naru? B.
Bedroll. Okay. Sänkyrulla. Tämä on niin epäilyttävän näköinen mesta. Uhuh. Tää on vaan tämmönen dead end. Dead end. Sovitaan sit ne. Päästi vähän liian aikaisin irti. Kärpäset on tappanut noin. Tää mä vissiin kävin. Joo. Oh. No niin just. Se on vielä mentävä tonne ylös ihmettelee. Kyllä sitä niinku luulis, että täällä jotain pitää tehdä.
sinne. Ei täällä kyllä. Ei mitään, mikä kaavassa interactaa. Interactaa. Otetaan vaan hämäystä koko mesta. Tää hyppiminen on tälle Garretille taas elinehto, kun tää liikkuu niin nopeasti tuolla hypyllä. Joo. Oi. Tässä täällä on. The sources of Satan. Eikö se joku mua pampulla selkää vai olikohan se joku nuoli? Aa, tossa on noin laat. Ei mennä niitten päälle. Toihan trikkaa kans toi. Siinä on kans. Mä tulin nuoli. Tämähän muuten tosiaan se Gold Edition tosta IF1:stä. Tässä on jotain lisäyksiä siihen alkuperäiseen verrattuna. Jotain uusia vihuja esimerkiksi. Voi olla tonke. Katsotaan. Tai sit voi olla, että ei oo. Näkee varmaan ihan tehtävän lopussa. Mut se näyttää, se on sama kuin menis varmaan tänne näin. Eli näin. Tää vie nyt tänne näin.
Joo, ei tää nyt ihan pahimmastakaan päästä oo. Voi olla, toi oli vaan tämmönen aarteiden hakumesta. Se on tavallaan ihan siistiä tässä pelissä se, että... Aha, tossa on nuoli. Että sit hyötyy jotain, että sä keräät noot tommosia pieniä aarteet. Saat rahaa niistä, että sä voit ostaa seuraava tehtävä varten jotain kamaa. Sinänsä vähän turhaa, kun ei niitä ole pakko. Et sä välttämättä varmaan tarvii edes niitä tavaroita, mutta onpahan jotain. No varmaan pitäisi päästä. Tai niinku... No ei tää varmaan ole sovi, mutta... Mä veikkaan ton Quintus Family mestaa. Tää vie mun mielestä takas vaan tonne, mistä mä tulin. Ne on joo. Ne on kyllä. Mitäs täällä oli? Mä en käynytkään. Eikö vaan, tää oli tää mesta. Tää oli toi äijä, joka veteli niitä sikeitä. Takas nukkumaan. Ei täällä on mitään nähtävää. Mulla on vissiin pakko mennä sinne dinosaurusmesta. Tuolla takana päinkään nyt oikein on mitään. Ahvitko aloittaa takas kiinni, niin se ampuu silloinkin. Hilvää. Mies... Hyvä tallennus. Luoda sit sen. Kun luodas ton tallennuksen, niin se ei pitänytkään enää kiittosta narusta. No niin voi joo. Joo, okei. Okay. Oho, nyt rupee happi käymään vähi. No jaa, se kuolee saman tien. Siihen sitten. Koita nyt. Hei.
Nyt se ei halua niinku... Noniin. Lats. Eikö mitä vittu? Mitä mä nyt täällä pyörin? Just tähän. Nyt sit syödään. Joku vuvut siellä tuolla saaroksella. Tuossa näkyy nuoli. Mä tajun se, että ne kaikki nuolet pois tästä mestasta, niin poispäin. Löytyy jotain uutta. Ihanaa. On sen verran hämmentävä näköinen tää mesta, että ei mennä oikein löytää aluksi mitään. Tombs with piped in music. How classy. Classy. Puhuuhan tää. No toi ihan turha rupes suhimaan. Mun mielestä. Niinpä. Ei nyt pysty edes tappamaan lopullisesti, mun mielestä ainakaan. Mä vähän tässä pyörin ja koitan katsoa, jos löytyisi jotain aarteita. Niin kuin tossa Hero Questissä, eti aarteita. Liikkuuko toi muumia? Liikkuuko toi muumia?
Ai niin se oli se... Oliko se semmonen ambushi se? Vittu. Ota kiinni niistä nyt. Tää on tämmönen goisaaja taas. Kuka se torvehit jossain näistä tota arkuis? Tuolla on tommonen. Joo, en mä muistanut tommosta. HeroQuestissahan tuli nyt joku uusinta versio. Tai on julkaistu uudelleen. Ja jotain niitä lisäreitäkin. Mä muista sanokohan Ismo, että se jopa osti se. Vai ostiko se jollekin lahjaksi vai mitenköhän se meni? Ei se oli henka se peli vielä. Ei saatana. Felix, you don't look so good. No. I hear the sound of the horn echoing all around. Adolfo. Ja täällä on paljon ansoja. Holy waa. Tarvitaanko tässä nimenomaan pyhää vettä vai? Ei sun tarvi mitään lukea. Toi vaan sanoo, että toi tyyppi, joka oli kuollut, että se ei ole ainoa, joka on se etsimässä sitä torvea. Sitten sanoo, että holy water fontteja, niin että onko niitä jossain tässä lähempänä, etkö niitä vissiin tarvii. Okei, joo, hyvä. Holy water. No niinpä tietenkin. Vittu, eikö mä tallentanut? Innosto hyppää vähän liian pitkälle tää. Ette tuu nyt eteen ollenkaan. Felix? Aika oli se Felix. House of Equine Repose. I suppose. No oli vissiin aika paha astma noin tyyppejä. Kuulostais vähän siltä. Se oli vissiin siellä vankila holvissa, kun siellä sellissä.
kun siellä oli semmoinen lappu, mistä pystyi lukemaan, että ketä kaikkea siellä on. Niin siinä luki basso siinä yhdessä. Ja mä just mietin silloin, että hetkinen, että eikö tää ollut tää joku Garrettin kaveri. Oho, tekikin vähän... No ei mulla paljon ollut helaa jäljellä. Kai kunnaksia. Aika pitkälle viety. Meillä on täällä. Joo. Oli niin sen verran tuttu nimi, että mä olin sille hetkinen. What the fuck? En tiedä, oliko se siellä vankilassa just sillä hetkellä, kun mä en oikein käynyt kattoon itselleen, vai oliko se ollut siellä aikaisemmin. Mikä toi oli? Joku kultainen käsi. Ei vittu, toi on paha. Täällä on nopea liikkeen. Kurki taas vähän täältä. Tuolla on yksi malja. Ei ole näkynyt kyllä. Peter Panee. Nyt tästä tulee aikamoinen death-rappi kyllä. Joo. Ja mä en mene tonne. Mä pääsin sieltä muuten enää pois. Nyt on tehty kyllä sekavaksi tääkin mestä. Meillä on täällä. On ei mitään. Aa, niitä. Tätä mä tulin äsken. Ja se olikin jo.
Oh. Mennäänpäs tonne. On ihan normaalisti, joo. En mä tiedä, voiko mä päästä tonne elossa edes. Niin taisin vetää sitä, joo. Tää oli ihan pitkä toi loikka. Entäs nyt? Aha, niin. Tehän sais helaa. Golden Bone. Varmaan oikeesti tekeekin jotain. Mulla on useampi niitä. Mä vähän veikkaan, että tänne ylös ei kuulu oikeesti tulla tänne. Tai en mä tiedä. Tää vaan jotenkin... Tää vaan tuntui vähän jotenkin omituolta reitiltä. Toi hyppy oli tommonen kinkkinen. Tää lentää tää laaseri. Taikalaaseri. Tää on iso tää mestä kyllä. Mä kusetan näitä kuin mitäkin. On kyllä huoike. Good thing I'm not afraid of heights. Tarkoittiks toi hita, että mä oon oikeas mestas? Siellä on tikapuut. Ei vittu. Samaa mieltä. Sitten. Sitko enää kiivetä? Arvoa. Mä rupeen tässä miettiä, että eikö tässä ole ollut tässä pelissä just tommosia. Ja nyt sä sit semmoista tarvis. Vittu meni ihan persilleen toi kyllä. Okei. Okay.
Miten nämä toimii? Pystyykö noit ampuvat tiettyihin kohdin? Hei, tossa on tikapuut. Vittu nää tekstuurit, nää niinku hämää kyllä tässä. Nää niinku maastoutuu nää asiat tänne. Katoinko mä väärin? Tossa menee alaspäin tikapuut. Noista mistä mä tulin. Niin tossa menee ylöspäin. Tästä koittaa kattoo. Tota mitään selvää. No omas näytöstä näkee, mutta tosta striimistä niinku... Tosta striimi on vielä vähän tummempi, niin... Huhhuh. Taidasta. Täällähän se torvi on. The Horn of Quintus, I presume. I presume. The Horn of Quintus, I presume. Ei. Stats. Innocent killed and others killed. On viattomia, sit on niitä muita. Some money to spare after disposing of the horn, so it seemed time to invest in some new tools. Farkas is one of the few merchants willing to risk selling to an independent like me, and his prices are steep. But the other choice is to let one of the so-called city wardens give me orders and take a cut of my profits. They've been after me for years to join one of their stables, but I'm not interested. Maybe they'll get the idea and give up. More likely, they'll just ramp up the threats. Nothing I can't handle if I'm careful. And lucky. And my luck seems to have finally turned for the better. Now that you have got the finest in lockpicks, you can go after more challenging and lucrative targets. How about the local hammer temple? Get at least Charles Lord. TF2, se eka tehtävä, niin siihen piti muistaakseni kerää luuttia tietyn... Tai niinku tietyn määrän arvoista luuttia. Lockpicking instructions. Moss arrow. Shot was meant for me. Yes, I'm sure it was Garrett in the window. He's dead. Let's head back now. These creeps are gonna lead straight back to whoever sent them to kill me, but only if I can tail them without them noticing me. Hiljas, Emma. Niinpä se olikin, joo. BRP mäkä veskis.
Hyvä. Damn. I guess I lost their trail. What? Mitä tapahtuu? Ne vissiin näki mut. Okei. Okay. Shot was meant for me. Siihen tuli yhtäkkiä tuonne objektiivi, että seuraa niitä ilman, että ne huomaa sua. These creeps are gonna lead me right back to whoever sent them to kill me, but only if I can tail them without them noticing me. Tekeeköhän nää semmosii nopeet 360 käännöksi? Ei 360, ku 180. Saanko sitä jaakottaa? Ei tarvii. Suojat ja käännös, just se. Ei saa sanoa. Ei! Siinä on tämmönen kolinalattia tosiaan. Vitu. Päivä sitisen. Siinä kakkohessa oli mun mielestä kans joku tämmönen seuraamistehtävä aika alussa. Tut. Seems clear enough now. Joku seuraa meitä. Tänne. Seen now.
like. Kun ne vain on harhassa siinä äijät. Dealt with Mr. Ramirez once and for all. Yorick tells me the hammers are gonna close down track. Yeah, he's tapping you. Where are they gonna put the poor saps they grab? Dunno. Toss them into a well or something. Anyhow, they just don't have enough guys no more. Kinda sad. Used to be the power. Now they're just a bunch of guys wishing for the old days. Oh, well. I guess it was nothing. Who's there? Oh. Who's? Ai, siellä ylhäällä on äijä. Suoraan etuovesta sisään. Täällä on meidän vastavirtaan näköjään. Jaa. Tuu tänne asti etsiä mua vaan. Ai, joku pisti hälytyt sen päälle. Älä. Kahden jotenkin varovaisen näköistä on, että juoksu. Ready. Oh, siellä.
Ai sä et kuollutkaan. Joo. Ei vittu, tuletko tänne? Sireenit huutaa, sireenit huutaa. Pitäisit saakkaa pois päältä vissi. Niin se lockpikkaus. Annatko erilaisia noita lockpikkejä? Use and hold it on a locked door for a few seconds. Okei. Okay. Mitäs tää nyt meinaa? We'll teach him to mess with us. Nyt mä oon kyllä vähän kuses. How about you? Ui ui ui. Älkää vaan lyökö. Vittu, juoksi suoraan näihin johonkin barrakkeihin. Saanuttu. Mitähänkö mä viimeis tallensin? Ei paljon paina. Niinpä. Kevytkö mikäkin? Toimiks tää rooparo nyt sit ollenkaan? En mä tiedä, se pitää ampua johonkin tiettyä kohtaa. Thank you.
Yeah. Over there, stand forth and declare yourself. You're not a pal. You'll not be so cheery when my brothers arrive. Mä löysin näitä heikkouden. Over here! I know you're around here somewhere. Ja kyllä mä tää jossain on. Murder! Oho! Toihan meinaa osuu muuhun. Over here, guards! Vittu. Oi. Tää ei kerro yhtään, että monen kullan edestä mä oon kerännyt näitä kamppeita. No, ei se mitään. Brum. Huumoria kerrakseen. Over here. Ways.
vieläkin venaa. Mitäköhän tää meinaa väliin? Koittaa lockpikkaa näitä ovia, niin tota... tuohan tarvii kummatkin lockpikit. Mä ihmettelin, kun noi jää... Mä luulin, että mä olin niinku lockpikannut se auki ja sit se silti jää kiinni. Tai et se aukeaa enää, mut pitikin käyttää kumpaakin lockpikkiä. Onks tässä sama? Oo. Hiljaa ne. Hyvä huone. Hiljaa ny. Osaako ne äijät edes tulla tonne yläkertaan? Oh, tää on tärkeän näköistä. That's it! Katsotaan kenenkin tässä käy huonosti, hä? Katsotaan vaikka heti kenen tässä käy huonosti. Mipä niin? No just nää. Se ei toiminut se mun blast grenade. Niin onpas jotakin. Zoomaa vielä tällä. Tätä zoomas itse asiassa automaattisesti. Don't think you can hide for long. Niinpä. Pyörit vaan huoneessa vaan.
As soon as I find you, you're... Tämä kombatti on sinänsä ihan ok. Tuosta niinku, pitää vähän miettiä, ettei ihan niinku lähes soitella sotaa. Break leg is really rather inefficient. We wish our clients to be able to pursue their rather active lives in order to immediately repay their debts. Perhaps you might take a lesson from the gardener and his hedge clippers, who trims one branch while we're leaving the rest to grow. And most of our clients do start with fingers to spare. Joo, aika samanlaista. Tämä animaatio on ihan täysin sama kuin System Shock 2 se overhead choppi. Supersalamesta. Niinhän sä sanoit, että se olisi ollut. Siis System Shockissa siis. Mutta ei se... Kyllä teki huomattavasti enemmän damakea kuin veti sen, mutta... Ei se mitenkään OP kyllä mun mielestä ollut siinä. No niin tekee. Vartijoiden kurkkarit.
Ai se näki mut. You're dog meat. Sitten on aina kirkkaat nää huonot, että sattuu silmiin. Lazy slobs. That's it. You've had it. Ei vittu, tää on porukka. Come on now, there's no need to get violent. Taas loadista. Ui. Ah, täällä ei ollutkaan mitään. What sort of a lunatic keeps these things as pets? Loppa se. You myself, you thieving jackal. Come out
not and fight me. Pass out. Ähkimisen maailmestari. It may be. Aha. Toi oli se Ramirez sit vissi. The force from his belt should make the point. Toi varmaan vaan tarkoittaa sitä, että mun pitää tappaa se. Mä luulen, että se pitää niinku... Että se nukkuu jossain, että pitää pöllissä vyöltä tai jotain tommosta. Book of Tenets. I was going to pay Lord Randall and his vase collection a visit, but the Downwind Thieves Guild beat me to the score. Word is that they haven't divvied the booty yet. Apparently their leaders, Donald and Reuben, are arguing over the prized sapphire vase. Sounds like they could use a third party to settle their disagreement. Since I'm no mediator, I'll just steal the vase from them. They'll be so busy blaming each other, no one will suspect an outsider. The Downwinders run a gambling den called the Overlord's Fancy, which operates under a nearby restaurant. The guild's hideout is beneath the casino. I have a rough map of the complex I got from sources from the inside. Once I'm in the Overlord's Fancy, I'll have to search for the secret entrance to the hideout. I have to be careful. The Downwinders know me all too well. If they catch sight of me, they'll know who took the vase. Assuming they don't just kill me for trespassing. Finding the vase may prove difficult since I have no idea where it is. Should be a hot topic of conversation among the Downwinders. Maybe I'll be lucky enough to overhear where they're stashing it. Time to make a living. Thieves Guild. Taas pitää tonni edes pöllin luutti. Tästä. Enää kyllä mitään halpoja. Joo, mä katon kohta. Mä taidan lopettaa nyt tähän. Tulihan tossa tunti pelattua. Voi huomenna sit jatkoa. Mä katon ton artikkelin tän jälkeen. Mä puolitoista. Toi jähmetty jostain syystä toi Optin kello aina. Mun näkyy 52 minuuttia siinä vaan. Joo. Tää loppuu nyt tähän. Se on morjes.